Moikka moi! Nyt löytyy tämmönen isohko rakennus. Voisi olla vaikka navetta. Katsotaan miltä se näyttää. Tervetuloa mukaan. Mä oon Pave ja kanavahan on Seikkailija-Urbex. No joo. Tän näköinen. Tosta menee kyllä ovi. Mutta katsotaan täältä ensin, mistä me nyt päästään. Joutuu varmaan vähän kiertää. Kierteleen. Tässä on tää pusikkoa aika paljon. Aika paljon. Täällähän on niinku latoja on. Jokunen. Ja sitten on villiintynyt pelto. Täältä ei hirveästi näe sitä rakennusta. No, nyt alkaa näkymään. Noin, tuolla on ovi. Ikkuna. Joo, ja tästä on mennyt tästä on mennyt heinälatoon varmasti. Ja menee vieläkin. Heinälatoon silta. Tämmönen vanha ajan, varmaan 450-luvun paikka, mutta ei me tästä mennä. Mennään tuolta talliovista tai mitä nyt olikaan. Sisälle vähän kattelemaan. Tossa on yhdet ovet. Siinä on ikkunoita. Kyllä tää on varmasti navetta ollut. En mä usko, että tää mikään tuotanto juttu sinänsä on ollut. Joo. Katsotaan vielä täältä päin tää paikka. Puut on kyllä vallannut aika lailla. Aikas lailla. Tän näköinen. Korkea. Siellä on toiset ovet tuolla. Mutta mennäänkö vaikka täältä sisälle? Mistä oltiin ensin menossa? Tää ei varmasti ollut käytössä enää monenkymmenen vuoteen, kun on näin rajusti tää puutavara tässä kasvaa. Siellä on piippu, tai onko toi ilmastointirööri ollut tossa. Ja on tiilikatto, niin siksi varmaan pystyisi. Jep. Oho. Täällä on isoja rekiä, vai onko nää? Mitähän on kuskattu? Nää on ainakin 5 metriä pitkiä. Siellä on ton näköistä taottua koukkua. Tuossa on kanssa, onpa hienot. Todella hienot. Joo. Siinä on joku tapetijämä, ei se varmaan tästä talosta oisko. En usko. Tommonen. Vihreitä pientä kukkaa etahasta. Noniin. Tämmösiä pitkiä rekiä. Näitä on niinku useita. 1, 2, 3 ainakin. Onkohan ne ollut puutöissä talvella sitten? Hevosen vetämänä. Vois muuten olla. Vois olla joo. Tämä lienee lantala ainakin. Tossa olisi niinku kakkelia tossa seinässä. Nyt sitä on mun tuolla paidan selässä. Eipä se mitään. Saahan ne pestyä. Joo, hyvännäköisiä rekiä. Aika vankkoja. Se on melkoista parrua tuo jalas. Ja tossa on samanlainen taottu koukku. Ja tossa on tommonen taottu, mistä on saatu sitten varmasti köyttä kiinni. Ja vanha pukki. Pukki. No joo, ja siinä on joku maatalouskone, vähän uudempi. Näkyy olevan hihnat, en kyllä tiedä mikä. Tuolla on hihna. En tiedä mikä.
Landmannen. Ja tässä on kans hevosvetonen. Siinä on aisat ja sen verran ehkä tiedän, että se voi olla tuo kylvökone. Vois olla. Ehkä. Ja siinä on joku arkku. Onko sillä mitään? Se täytyy katsoa. Onnas lamppu tuohon pyssyy tossa. Tuo on nyt jonkunnäköinen lamppu. Ei hyvä, mutta parempi kuin huono kuitenkin. Niin mitäs täällä on? Täällä on vaatteita. Miksi täällä on vaatteita? Tää on peltiarkku. Vähän niinku ruostunut. Tai no peltiä nuo raamit ja täältä on puuto. Vähän ruosteinen semmonen. Siellä on jotain kalsareita ja ei mennä työhaalareita. Ton näköinen arkku. Ja. Tossa on joku merkki. En tiedä mikä. Onko se joku HIC tai CHI? Se on se kylvökone oletettavasti. Mutta tän näköinen lantala luultavasti, koska on kakkaa seinässä. No joo, jatketaan. No onhan täällä navetta. Montas tässä on ollut? 1, 2, 3, 4, 5, 4 ainakin. Varmaan muurikkia vai mikä niiden nimi. Täällä on kas valkoiset seinät. Siellä on ollut ilmanvaihtoräppänä tuolla. Ja tossa on toinen. Niin. Täällä on kaikki nämä metallijutut vielä tallella. Tuohon on vissiin pantu pää ja kuka tietää, mä en tiedä, kertokaa. Sitten tänne on tuotu vanhoja ikkunapukia. Aika hyvänäköisiä. Mites toimii tuo ilmastointi? Sen mä ajattelin koko ajan. Joo. Se toimii näin. On se osattu ennenkin tehdä tuommoista. No joo. Tossa näkyy jonkun varjo, en tiedä mikä se. Siihen on parit ovet nakattu. Ja täällä on sitten jonkun pienemmän jutun. Jotkut kaukalot tässä, onko nämä syöttökaukaloita? Mahdollisesti. Ja sitten on tämmöiset metallijutut. Onko näissä ollut kiinni sitten toiset lehmät vai onko tässä ollut vasikoita vai? Menee Pavelle aika vaikeiksi nämä hommat. Voi sanoa, että en tiedä näistä asioista juuri mitään, mutta kertokaa mulle. Siinä on kas luukku tonne ylös. Onkohan siitä puotettu heinää? Olettaisin. Tää on muuten aika hyvä kuntoinen navetta. Täällä ei niin pikkusen notkuu nuo katot sun muut, mutta aika ryhdissä on vielä. Lattiat on tietenkin halkeillut. Tää on ollut varmasti vuosikymmeniä tyhjä. Mutta aika ryhdissä. Siinä on vanha jakkara, joka on vähän pettänyt. Näinkö. Mennään eteenpäin. Siinä oli se navetan puoli. Muutamia lehmiä on ollut luultavasti. Tosta menee ovi. Sen mä jo kokeilin, se ei aukea. Mutta tossa takanahan on avopaikka, minne pääsee. Ja täällä on kas lattiat pettänyt, mutta olisiko tässä ollut hevoshaka? Voi olla, nämä on aika leveät nämä parret tässä. Ja täälläkin on ollut ikkuna ja luukku, mistä saa auki ton, jos on tarpeeksi pitkä. Elikkä sieltä on saanut vissiin raikasta ilmaa. Joo. Tässä on joku vanha lämmityslaitteen tapainen. Ilmeisesti.
Siinä on luukku ollut. Olisiko se ollut... Jaa, nyt. Olisiko siellä otettu lämpöä tänne? Ja minkälaista on lattiaparru tullut? Tuo jotain kasia. Nuo parrut. Aika hyvät. Hyvä kokos. On ne jonkun verran kulunut. Siinä on Polle antanut potkuja vähän lattiaan. Näin, tossa oli se ovi sinne navetan puolelle. Joo, jatketaan. Täällä on vähän tullut jo katto alas, mutta ei välitä siitä sen enempää. Tässä on ollut ilmeisesti karjakeittiö. Ja sähköt on täällä ollut. Ei ole enää varmasti. Ei. Tossa on pidetty maidot kylmänä. Siellä on vanha toi sulaketaulu. Siinä on aika jyty pääkatkaisija. Todella vanha liito. Jaha, ja vanha pundari. Kyllä se 0 kiloa jäänyt. 125 olisi maksimi. Siihen menisi pari pavea. Ja. Tässä on ollut ilmeisesti hormi ja joku lämmityslaite. Siellä on hyvän näköinen toi ilmaräppänä. Taidetta. Ja tästä on tullut vesi. Kumiletkulla on korjattu joskus. Joo. Sellainen. Jatketaan. Tuossa on vanha lakka maalipurkki. Ultralak. Linoleum. 1001. 3 tuntia niin kuivaa. Se on vanha. Göteborgissa tehty. Joo. Ja. Mikäs tää on? Onko se vanha luuto? Kyllä. Ja kahviburkki. Ijal mokka. Se on kans vanha. Siinä on ollut kahvipapuja. No joo, ja nyt tultiin tämmöiseen tilaan. Mikähän tää niinku on? Tää on joku eteistila. Tosta mennään muuten ylös. Ylös. Onko se hevosen harjas? Siis häntä. Näin mä sain tuolta pienen vinkin, että se voisi olla. En oo tommosta nähnyt ennen. Kuka tietää? No, kohta me tietää. Joku viisas sen kertoo. Täällä on lisää purkkeja. Katsotaan mitä nämä on. Siinä on kas kahvipurkki. Löfbergin Lilo. Tuo Löfbergin kahvihan on hemmetin hyvä. Sen tiedän, tuolla reissussa on juonut sitä. Suorastaan juopotellut. No joo. Tän näköinen tila tässä. Nämä on jotain heinälatoja tai vastaavia nämä. Siinä tossa oli niin vanha naulakko. Ton näköinen. Nämä on käsin taottu kaikki. Ja aika hyvät on nuo niskat täällä katossa. Hyvän näköiset ja hyvät. Ja myös purkki siellä, se on maalipurkki. En kyllä näe mitä siellä lukee, mutta se on jäänyt maalaamiset kesken. Ja kenkä, vau! Onko tällä pystynyt hiihtelemään vai onko tää ihan tavan kenkä? Siinä on solkee. Sitten on nauhat. Joo, se ei varmaan haise enää siellä. Se on niin kauan täällä. Täällä on Heinäladon puolella, niin siellä on joku vähän tuorempi kone, mutta katsotaan sitä kohta. Mennään katsomaan tuonne vintille.
Mitä siellä on? Tässä on vanha laatikko. Vankoluhylly. Kyllä tää on ihan joku laatikko. Siinä on peltiset vahvikkeet nurkissa. Onko sulla joku arkku? Ja täällä on myös joku... Noista en tiedä mitä ne on. Näyttää jotakin miinalta, mutta ei varmaan ole. Toivottavasti. Tässä on joku loota. Onko nuo tästä? Origo. Made in Sweden. Joo, no nyt se selvisi. Se on vanha kaasuhello. Juu. On vain 2 kättä, niin ei oo ketään hommaa on. Tää on kaasuhello. Se kootaan noin. Juu. Tällainen. Siinä on toi ritilä. Tossa on noin kaasujutut. Miten päin nyt tuleekaan. Ja sitten ritilä päälle. Se on toimintakunnossa. Kahvit kiehumaan. Toi on jännä. Täällä on vanha peltiboksi. Minkä on kyllä ruoste raiskannut. No joo, ja siinä on ovi. Ovi jäänyt tököttää, mutta mennään tonne ylös. Tän näköinen eteen. Tässä on vissiin ihan hyvät portaat vielä. Ilmeisesti. Joo. Tästä täällä löytyy. Täällä oli tuo lattia vähän notkahtanut. Täytyy olla varovainen. Siinä on ovi. Leveähkö, yli metri. Tän näköinen. Siellä on niittokone. Täällä on jotain tavaraa. Vanha sänky. Tuo niittokone on hyvän näköinen. Uskallanko mä mennä tonne? Joo. Kyllä. Tän näköinen. Se on hevosvetonen. Näin on. Nuo penkit on viehtänyt aina. Siinä on jarru. Tossa on joku toinen jarru, onko tossa? Tai joku, millä ohjataan jotain juttua. Täällä on työkaluboksi. Noikkästi. Tai varaosaboksi. Siellähän on pultteja. Ja siinä on toi oletettu niittojuttu. Tää on varmaan niittokone. Mä luulen. Voihan mä luulla väärinkin. Ton näköinen. No joo, ja täällä on kas joku purkki. Nuo purkit on nyt. Ne on tän päivän juttu, ne. Verbo. Kolvilak. Lattialakka maali. Noniin. Ja siinä on jäänyt patja. Täällä on joku nukuskellut joskus. Täällä on sänky. Mennään kattoo tänne. Täällä on niinku vaikka mitä. Vaikka ja mitä. Täällä on ikkunanpokia isot määrät. Onko ne sitten puretusta talosta tai onko tänne suunniteltu jotakin. Ja sitten on tää, mikä nähtiin ulkoapäin, niin tämä vintille tuleva ramppi. Se on kyllä aika huonossa hapessa. Pannaan ovi kiinni. Joo. Siinä on jonkun takki taikka housut. Housut. Mallia vanha. Eikä ollut ampparin pesä. Ja siinä on jonkun, en tiedä mikä. Polkatoppaus, oisko? No joo. Tässä on noita rekiä. Myös. Yksi reki tässä ainakin. Vähän on jo saanut siipeensä. Tuolla on toinen reki. Arvaasko on tuonne käppäille? No. Kyllähän se on vissiin arvattavaa, kun on kerran tultu.
Mennään tästä jotenkin. Jollakin opilla. Siinä on piippu. Se on kyllä ihan menossa nurin ihan just. Toivotaan, se ei mene nyt. Joutuu Pave ottaa vähän varovaisesti. Tää hötkyy tää katto. Siinä on reki taas. Pitkä on. Ja melkoista tavaraa. Siellä on kastauttua koukkua. Tuosta nimittäin tohon kun astuu, niin siitä menee läpi. Tää heilahtaa. Siellä on kas hyvännäköistä taattua juttua. Taas on lakkapurkki. Sirkkel. Ei, se on kahvipurkki. Sirkkel Kaffe. Kuupin. Kuuppihan on nykyään S-kaupoissa kanssa. No joo, se oli semmoista ilmasta mainosta sinne päin. Mistähän mä pääsen tonne? Oi perse. Siinä on vähän jäänyt fillarirenkaat. Täällä on kyllä paksua parrua, mutta onko sillä alla mitään? Ja. Siinä on rukijämät. Täällä on aika paljon tämmöistä tavaraa. Parit ovet on jäänyt, isot ovet siihen. Tossa on alhaalta tuleva se ilmastoteräppänä juttu. Ja, tässä on... Onko tää niittokone vai mikä? Hevosvetonen. Kyllä. Ja isot renkaat. Nuo on niinku... Sanoisinko 130-140 senttiä tuo halkasia. Ja siinä on vetonen peräkärry vai mikä kärry? Se on niinku entisajan peräkärry. Voi vitsit, on hyvännäköiset nuo. Sori, tämä heittelee tää nyt tää kamera, kun on vaan 2 kättä ja meinaa kaatua. Hyvännäköiset on noi renkaat siinä, rattaat. Kyllä, nämä on hevosvetosia kaikki. Tää on vanha paikka. Oikeasti. Tää on varmasti 100 vuotta. Täällä on vähän mattoa jäänyt räsymattoja niinku. Aika hyvännäköisiä. On sitä osattu tehdä. Tulee inkkarimotot noista mieleen. Vähän sen. Jotain apulantasäkkejä. Jonnin verran. Ja siellä on kas kahvipurkkia. Sirkkel Kaffe. Tossa on sen navettaan niitä eläinten pitojuttuja. No joo. Vähän sitä on heikolla jäljellä nyt kyllä. Kylläkin. Sanoisinko. Täällä on pikkasen joutuu niinku taiteilemaan, ettei astu tonne väliin millään. Toi on jotakin uudempaa juttua ilmeisesti. Mikä se on? En viitti edes koskea, kun en tiedä mikä se on. Mutta mennään tänne puolelle. Täällä oli jotain laatikkoja. Katsotaan mitä siis lukee. Tässä on kans heppakärryn taka-akseli. Tai akseli. Mitä taka-akselia on. Ja sitten on heppakärryt. Tässä näitä, onko se akseli tosta? Nämä on vähän kakassa. Olisiko linnut käynyt vähän? Onko ne muuten kakassa? Täällä on vaatetta. Vanhaa kuosia. Vanhaa kuosia, joo. Ja siellä on. Kyllähän noita vielä pitäisi. Tuommoista kuosia. Ja tällaista ja... Villapaitaa näkyy olevan. No mutta.
Katsotaan mikä oli toi loota. Mikä se on? Fyffes Banaani Company, että siinä on ollut banaanilaatikko. Ja siellä on tumppu. Tumppu jäänyt sinne, sininen tumppu. No joo, mennään takaisinpäin. Takaspäin. Tästä loikkimalla. Toivotaan, ettei mennä alas asti. Siinä oli hämähäkki kävi heittää mulle päähän seiti. Miten vahvaa on nämäkin kattoparrut? Niin se on jotakin 3 tuumaa kertaa. Oisko 10 tuumaa? Aika lähellä. Aika hyvän kuulosta. Täällä on paljon näitä reen osia. Todella paljon. No, mennään kattoo vielä se heinälato. Heinälato, niin sittenhän tää homma on paketissa. Mä ajattelin, että täällä ei ole mitään, mutta täällä oli tosi paljon mielenkiintoista juttua, ainakin meikäläisen mielestä. Toivottavasti muidenkin. No joo, toi oli komea toi niittokone. Ja nämä taisi olla hevosvetosia kaikki. Että siitä voi ajatella, että minkä ikäinen tai miltä ajalta tämä on, tämä rakennus. Tää on aika vanha. Aika vanha. Katsotaan tänne. No joo, tässä on heinäladon puoli vissiin ollut sitten. Siellähän on halkoja. Halkoja vielä. Nuo ei taida ihan tuoreita olla. 50 vuotta ainakin. Ainakin. Siinä on joku kone, mutta en tiedä mitä. Olisiko tää ollut jo traktori käyttöön? Ehkä. Ja joku boksi. Pelleris margarin. Puoli kilo. Styk. Malmö 1898. Pariis 1900. Mitäs siinä on? Helsingborg 1000. En tiedä mikä. 1907 Lund. Joo. Täällä oli vielä kahviburkki, niin eipä olekaan. Siinä on joku vaahtosammutin. Ei tääkään ihan uusi. Tempus pulveri 2. Siinä on ollut mittari. Mutta eipä kosketa siihen. Siellä on kas yhden reen jämät. Tässä on rekiä paljon. Onko tää ollut semmonen tila, missä on mahdollisesti niin tehty mettätöitä? Voi olla. Katsotaan täältä päin. Tää on ihan umpi paikassa, kuten näkyy. Nokkoset polttelee kivasti. Tän näköinen. Se oli aika kiva navetta. Mutta kiitos kun kattelitte. Muistakahan tilata kanava, että siellä on se kisa menossa, että kun saadaan 800 seuraajaa tai siis tilaajaa, niin arvotaan verkkokaupan.comin niin lahjakortti. Ja sen voittaa kuka vaan tilaajasta, kelle se nyt sattuu. Mutta osallistu ja tilaa kanava, niin voit osallistua. Moi!